ensimmäinen Drift Masters podiumi meille. Ja tää fiilis. Mä oon ajatellut aina, että se tuntuu siltä, että se on ihan älyttömän mahtava. Mutta en mä uskonut, että se näin hyvältä tuntuu ja maistuu. Mulla kävi semmonen pikku oho tuossa muutama talvi sitten ja tulin kärryn kanssa tämän mäen alas. Ja tässä näin. Oli vähän talviliukasta. Niin, en oo saanut aikaiseksi vaihettua, niin pitää vaihtaa nyt tämä tänne. Ja nyt näyttää ihan kivalta. Täällä näköjään tulee yhtä lailla kesää Suomeen, mitä on ollut sitten Espanjassa ja Italiassakin. Mutta silloin oli aikaisemmin siitä sanoinko videolle, että mulla tehtiin se kääntöpaikka nyt tuolle kärrylle tuonne. Niin siitä jonkun verran piti ottaa maata pois, niin se siirrettiin tähän näin. Ja nyt on tarkoitus sitten, niin Jere tuli kaivaa, niin se fiksailee tästä tämän laajan ja maisemohteeseen sitten samannäköiseksi mitä ihan urtsi on. Ainut vaan mikä mulla on, niin mullahan on tosiaan robottiruohonleikkuri, mutta se on tämmönen rajalangellinen malli ja siitä loppuu 4 kesken, kun tuossa tulee 1004 tai lisää nurmikkopinta-alaa. Pitää hommata uusi leikkuri jossain vaiheessa. Ihan hommat pikkusen edistyy, eli tosiaan sinne kääntöpaikalle pitää saada se sähkö. Niin mullahan on tämmönen, ei oo ollut rahaa tehdä pihasaunaa. Haluaisin pihasaunan kylläkin jossain vaiheessa. Mutta täällä on sähkösyöttöputki, niin talosta syötetään putkeen niin sähköjohto. Ja sitten siihen tulee niinku maakaapeli ja se veetään tuonne monttuun, niin me saadaan sitä kautta sitten vietyä sähkö tosiaan tuonne kääntöpaikalla. Tässä nyt on sillä, että kun kävin tuossa kylillä, niin kävin kattelemassa vähän Kärkkäisellä ruohonleikkurihommaa, koska mä tuun tarvihteeseen. Niin kävin hommaamassa itselle Mammotioni leikkuri ja sitten Lauri tuli itse asiassa Kärkkäisellä sitten asentaa sitä. Ja mikä tämä leikkuri? Mullahan on ollut siis tähän asti Stiili. Se on 1500 neliöön, mutta se ei tosiaan nyt riitä sitten meille enää. Niin tulee tuommoinen erilainen leikkuri ja tää on semmonen uusi hieno juttu. Sähän saat sanoa. Se on neliveto, eikö oo? Se on neliveto ja se on rajalangaton malli, ei tarvitse kaapeleita laittaa ja sitten siinä on vähän enempi näkyä. Täällä on 360 näkevä lidari. Semmonen skanneri, joka tekee pihasta kenttää koko ajan. Pystynkö mä tuolla noin, niin pystynkö mä ite katsomaan tuosta kamerasta? Tuskin. Ai pystykö oikeasti? Joo. Silloin kun leikkaan, saavat katsoa, että missä se menee tästä. Ai vitsi, makia. Ja tää on nyt tosiaan, niin tää tuo aikaisempi, tuohon oli 1500 neliöä, niin tällä pystyy nyt leikkaamaan 3000. Tää on 3000 neliöä, joo. Joo, Kärkkäiseltä tosiaan löytyy sitten näitä ja mikä parasta, niin ne lupas niin teille 10 pinnaa alee sitten näistä, että sehän piti totta kai mun piti olla sillä, että jos mulle laitetaan tämmönen, niin pitäisi teillekin olla sitten mahdollisuus niin saada vähän edukkaammin. Nyt kannattaa ostaa siis, nythän se on nurmikon leikkuu aika, niin tosiaan Mammotinin leikkurit, niin 10 pinnaa saa alennusta koodilla KKM, niin kannattaa käyttää sitä. Se oli voimassa 2 viikkoa. Niin. Ei mitään, niin jos on ruohonleikkuri homma eessä, niin kannattaa ehdottomasti ottaa sitten se. Mut joo, tosiaan tuo Stiili, niin ei siinä ollut mitään vikaa, mutta se käy meille vaan pieneksi. Ja nyt samalla kun jouduttiin vähän värkkäähän, niin tämä tuli sillä niin hyvään aikaan tämä vaihto. Pikkusen pitää nyt kyllä niin antaa reilua kehua tästä, kun siis tämä asennus on ollut, että avataan pahvilaatikko, otetaan ne pois, laitetaan töpseli seinään ja tuo alustajuttu tuohon ja laitetaan se laturiin. Niin siis kukaan ei voi enää sanoa, että tämä on millään tavalla vaikeaa. Ja se, että mikä näiden hinta on nykypäivänä, niin siis ei kannata ostaa normaali ruohonleikkuri, ei missään nimessä. Vaikuttaa kyllä helpolta, katsotaan nyt kun rupeaa lataa, että pitää laittaa vähän appia ynnä muuta, että miten se pitää kaikki tehdä. Hienosti se näyttää menevä ja ei mitään muuta kuin ohjata nyt. Mä tein tänne tämmösen pienen esteen, koska siellä ei ole vielä sitä kaapelia. Ai että kyllä neliveto menee. Tää vieläkin mua ihmetyttää, että miten tämä asentaminen voi olla näin helppoa. Että sen tosiaan heittää tuohon, sitten sä läpisät ja kirjaudut vaan sinne. Ja sen jälkeen niin nyt sä pääst ja ohjaat tuolla niin automaattisesti kaikki reuna-alueet, mitkä sä haluat. Ja sitten jos sä haluat sinne semmosia alueita, mihin ei saa mennä, esimerkiksi tuo, niin sitten se vaan kierretään sinne. Ja muutenkin niin tosi yksinkertainen kyllä tuo, että tuo on kyllä helppo. Ja noin vai? Noin vaan. Siellä se ajelee. Siinä se painattaa menee. Ei paljon montut häiri.
Tää on jännä, niin tässä on se eturenkaissa on niinku tuommoiset sivuttaikki-rullat. Niin kun se kääntyy, niin se ei revi ikinä tuota nurtsia sitten. Leikkuunopeuskin aika keskivaiheella, joka nopeammalle tai hitaammalle vieläkin. Ja se väistää nuo alikantokset, ei lähde. Se ei oo yhtään tyhmä kaveri. Ei ole. Vaikka me tehtiin se, että ajettiin ihan tuota laitaa pitkin, niin se nyt sitten varoo sitä kuitenkin, että se ei jätä kopiksi siihen. Sitten se hakee sen, mitä se pystyy tulla laijasta. On se hienoa. Suosittelen teille kaikille, että päivitätte itselle nyt vaan yksinkertaisesti tuommoisen. Ja nyt se on edukasko siihen ja saa sen 10 pinnaa alennusta. Jos haluatte päästä helpolla, niin nyt kannattaa ostaa. Espanja, Madrid, kisat tulos. Kato. Piti Mattia ottaa, niin piti käydä kärkkäiseltä tekemässä jäätävä tarjous. 80 tämmönen fliisipusakka, niin 15 euroa. Joka Matille näyttää, se on varmaan kahto, että sekin haluaa. Matti! Sä mullekin karua. En nostanut. 15 euroa, hä? Oho. Kato, Alekin osti. Oliko siellä lasten koko? En tiedä. En edes kahtonut niin tarkasti. Me lähdetään Espanjaan. Niin tehdään. Tässä pitäisi olla nyt se, mikä se on se, katossa, onko se pikkulapsi huutaa. Niin joo, mutta onhan se mahtavaa nyt, kun on tämmönen keli, niin lähtö tätä pois. Ale, miksi et sä lähde Espanjaan? Täällä on paskakeli. Niin mukava olla täällä +4 astetta ja vähän vettä tikkuu on. Niin joo, se on hyvä. Mä jää hommiin. Tässä hommiin, niin me lähdetään tuolta niin Espanjaan. Riviettä muuten pyörii, jos ei tänne joku jää. Niin se on. Joo, lähdetään tosiaan Ouluun lentokentälle. No joo, Matti. Se on nyt lähtö kohti Espanjaa. Jep. Täältä pois sateesta. 5 V:stä. 5 V:stä. Aivan kiva on nyt lähteä tuota Espanjaa, että keli on tällä hetkellä ainakin täällä aika kylmä ja märkä, niin kyllä mä luulen, että Espanjassa tuolta niin viihdetään paremmin. Mutta joo, tosiaan kentälle matkalla. Tänään lento kohti Espanjaa ja huomenna varikon kasaus ja perjantaina ensimmäiset treenit. Siellä on ylimääräinen treenipäivä ja sitten lauantai on sitten lajittelupäivä ja sunnuntai kaaviopäivä. Nyt mennään syömään ja katsoa, että onko ne muuppoja päässyt Kalajalta tänne kanssa. Olihan tänne Kalajalkisekin löytänyt. Oli. Oliko ongelmia? Mitä ne vähän lounaspaikan suhteen? Pikkusen meinas tämä alkaa olemaan, että toinen Euroopan reissu ja alkaa jo niin tulee tuommoista pientä sanaharkkaa tuosta, että mihin mennään. Vaini olisi halunnut lohikeitolle, mutta me mentiin sitten tuolla, mitä meillä oli? Pizzaa ja PPQ-pullet, porkkia siinä oli ja mitä kanaa siinä on. Hyviä oli. se oli vähän hankalaa, kun se, niin Ville joutui siinä kuitenkin sillä vähän se sanoi, että no ei tämä oikein niin hääviä ole ja kuitenkin oikeasti oli erittäin hyvää. Niin oli vähän tiukka paikka sille, mutta nyt ollaan tosiaan Oulun kentällä ja yleisesti ollaan menty Helsingistä ihan syystä, että on vähän kalliimpaa ja täälläkään ei meillä mikään niin kaikista businessluokan lippu. Mikä se Matti oli? Economy Superlight. Aivan uusia termejäkin. Että kyllä me ihan mennään halvimmalla käsimatkatavaralla, mutta meillä on tämmöiset värit Helly Hansenin reput, niin nämä justiin menee kato sinne alle, niin nuo ihan kätsyt. Mut joo, tosiaan Oulusta lennetään nyt, tää on meille niinkö, kasutaan sen verran pohjoisessa, niin tää on aika niin sillai hankala tuoko, jos menee Helsinkiin, niin pitää aina 6 tuntia ajaa vähintään, niin tänne ajaa sen 1,5 tuntia, niin siinä on aika iso ero, mutta monesti sitten kuitenkin, että kun meitäkin lentää niin monta, niin sitten taas niin se on niin kallista, jos täältä Oulusta lentää, niin kannattaa ajaa sitten ennemmin Helsinkiin. Mutta nyt tarpeeksi ajoissa otettuna, niin ei ollut niin paljon kalliimpi, niin siksi lennetään Oulusta. Mutta katsotaan, onko päästään Helsinkiin, että onkohan sillä muita Mastersi-kuskeja kanssa tulossa samalla lennolla. Miten Juha, montako päivää kerkesit olla kotona? 2 päivää. 2 päivää. No oli mä sunnuntai, mutta mä nukuin sen koko päivän, niin mä en laske sitä. Juhalla on ollut vähän tiukkaa reissua tässä, mutta kaikki selvittiin Ouluun ja nyt ollaan selvitty Helsinkiin. Täällä oli tuttuja kavereita. Joo, me törmättiin tuttuihin kentälle. Ilmeisesti ollaan mahdollisesti samaan suuntaan menossa, mutta aika näyttää. Tää on hyvä suunta. Täällä on huomattavasti lämpimämpi. Just puhuttiin, että kun meillä sato vettä niin tuolla noin, niin täällähän on jo vähän parempi keli, että on kuitenkin kuivaa melkein ainakin. Ja Espanjassa pitäisi olla hyvä keli. Sinne siis. Mutta ootte tosiaan lähdössä kahtoon kisoihin? Niin, kyllä täytyy vähän. Olihan meillä ehkä vähän tiesä ja mulle niin Henna jo kyseli, että onko sinne tulossa niin onko tulossa sinne, niin mä että kyllä sitten taisi jotain puhetta olla, mutta täällä on. Se antaa pikku ennakkovaroituksenkin.
viikko sitten. Pikkunen saattoi tulla siinä, mutta joo, tosiaan nyt olisi 4,5 tuntia vielä lentoa ja sitten ollaan pelipaikalla, niin nähdään, että onko sillä pysynyt kalusto oikeassa paikassa ja onko se vielä eheenä. No, mulla sen verran tietoa, että velipoika on tosiaan silloin kuorma-autolla mennyt sinne, niin se on siellä käynyt katsoa, että sillä on kaikki ok. On semmonen homma, että enää ei olla köyhiä ja kipeitä, kun me lähdetään mustalla Mersulla nahkapenkillä. Fakta aseet otettiin vaan X:llä Uberiin ja se nyt sattui eikä poltti ja se nyt sattui tuleen tämmönen. Me ollaan totuttu menee Viljami katsoa täällä mustalla Mersulla takana vaan. Me ei tiennyt tavaraa. Me on kyllä yleensä menty Jariksella, eikä mikään se. Niin, Tämä Priuksella. Se on Espanjasta herätty hyvällä viiliksellä ja no nyt päästiin. Meillähän on tosiaan yhteistyökumppani Autotien kautta Valostore, niin meillä on täällä testissä nytte Tokia Asura Vitonen. Siis tällä hetkellä tekee tuon paineen. Ja sitä ei edes kuule, että se on käynnissä. Pikkusen meillä ei ollut pihtejä tuossa kun ei päässyt, niin vähän vuotaa tuosta vettä ja sinun adapteria, mutta on peli. Jarkko pesee täällä pesurin kalustua. Se on tottunut käsi taskussa, ota nyt pois taskusta. Joo, pestään kalusto tosiaan tässä, että saadaan meidän kalusto pestyä ja pojat saa käyttää meidän pesuria, niin on hyvä, että meillä on tuommoinen. Meidän kuorma-auto on viimeisen päälle, se on siellä ollut eikä ollut mitään hätää ja kaikki on jees. Kyllä tästä keli on ihan viimeisen päälle. Aurinko paistaa ja pilvetetään. No on tuolla vähän pilviä, mutta rata on hieno. Kyllä se vaan äkkiä, vaikka on tässä useampi 1000 kilometriä vejetty, niin aika likaisena tämä on. Niin mukava pestä. Meidän Marko oli hommannut tämmöset, niin magneettiset nää, niin on kyllä hyvät. Tää on kyllä melkoista hommaa. Täällä on joka suuntaan näyttäisi olevan kaveria hinkaamassa, pesemässä, laittamassa ainetta ja huuhtelemassa. Hyvän näköinen on kyllä kanikan keula. Se olisi kasaus aloitettu, eli auto saatiin puhtaaksi ja on kyllä hieno paikka, että kyllä täällä on niinkö... En mä yhtään ihmettele, vaikka ne joku eläkepäivillä muuttaa tänne Espanjaan, että kyllä täällä on ihan kiva fiilis olla. Mut joo, ollaan tosiaan täällä ja nyt koitetaan kasata varikko pystyyn ja saada kaikki vimosen päälle sitten. Kilpa-auto on pesty. Myöskin pojat on ruvennut nostaa telttaa pystyyn. Täällä on jotain hienosäätyä selvästikin. En tiedä mikä on kyseessä, mutta kylläpä ne pojat hoitaa sen. Espanjassa ollaan pelipaikoilla ja täällä alkaa varikko oleen pikkuhiljaa kasassa. Eli meillä on seuraavana eessä Kilpurin tarkastus. Ja meillä tuli viime kisassa vähän osumaa tuonne, niin joutui vähän fiksailemaan, että saatiin VRC-epukit taas toimii. Juha alkaa siellä kahtoon tarkastuslistoja valmiiksi ja aletaan käymään auto läpi. Varikko on muuten hyvällä mallilla ja Espanjassa keli höllii meitä, eli on oikein nätti keli, mutta tänään on tosiaan kasauspäivä ja auton tarkastuspäivä ja huomenna meillä on sitten treenipäivä ja lauantaina alkaa kisat lajitteluihin. Onko ollut ikävä? On. Kyllähän täällä kaikki muu turha unohtuu ja pääsee keskittymään tähän oleen. Niin joo, kilpa-auton korjaamista. Onko löytynyt mitään erikoista? Eli tässähän nyt totta kai me yritetään etsiä, että jos sieltä löytyy jotain, toivotaan, että ei löydy, mutta onko ollut mitään ihmeellistä? No eipä juu. Kyllä löysiä ei ole ollut missään ja kumia täältä löytyy paljon, mutta ei muuta. Löytyy vieläkin. Sitä on vähän jäänyt. Ne pitää ottaa, se on ylimääräinen paino, niin se pitää ottaa pois, niin ei ole niin vielä vaikka kuski on vähän painamassa. No ei ole tosiaan löysiä kyllä. Täällä näkyy, niin täällä on yllättävän paljon on kyllä vähän niinku paskaa on kertynyt tänne, että se tuolla radalla kun ajelee, niin kyllä tänne on kertynyt aika lailla shitiä. Nää on vähän meillä nämä vesiputket, niin nääkin on saanut vähän hittiä, mutta vielä ne on ihan ehejät ja jos meillä jotain tapahtuu, niin meillä on kyllä varaosa sitten sinne. Masa testailee peränpultteja tuolla justiin tällä hetkellä. Näistä saattaa löytyä. Ei löydy kyllä niistä. Kyllä siihen malliin väpäs niin hauis, että kyllä se on ihan hyvä maus. Pikkusen on täällä tullut meidän kuituihin vähän tämmöstä skraapausta ja pojat korjas Italiasta lähtiessä, niin tämä, eli tää lähti tosiaan irti, niin se meni paskaksi niin ja laittoi tuonne vähän vyllipalasta. Näyttää kyllä siltä, että menneeköhän tuo kohta, tuleekohan läpi nuo aika pienet niitä, mutta lisätään sitten sinne lisää, jos se lähtee pois. Sehän siitä selviää sitten. Perävälitys katsottiin oikeaksi, tai no me ei tiedetä, meillä siis
tässä nähdään se, että kuin tarkkaa on se, että pitää oikeasti niin katsoa, että kaikki niin data on kerätty ylös, mitä on kerätty. Koska meillä ei ollut välitystä täältä Espanjasta, niin jouduttiin vähän sillä haistelee, että meillä on yksi välitys, mikä laitetaan. Niin se oli jostain syystä meillä jäänyt kirjoittamatta, niin nyt käytiin sitten kaikki läpi ja kirjoittiin, että varmasti ensi vuodelle on sitten niin tieto saa meille, että mikä on ollut. Jees, eli autohan saatiin katsottua eilen valmiiksi. Minähän en laittanut tikkuakaan ristiin siihen hommaan, mutta ei se mitään, pojat hoisi sen ja kaikki oli kunnossa Italian jälkeen ainakin mitä katsottiin. Ja sillä oli hyvä, meillä oli tosiaan Ville oli Italiassa mukana, niin se kahtoi niin logi ja nämä, että jo silloin heti lähti jo siellä. Nyt on treenipäivä, ensimmäinen ryhmä menee, eli meillä on taas, että meillä on A, B ja C-ryhmä ja me ollaan C-ryhmässä. Niin se on ihan hyvä meille, tai tosikin hyvä juttu meille siinä, että sinne kerkeää jonkun verran tulla kumia rataan, niin sitten se helpottaa meitä, että se on vähän saman tyylisempi, mikä se tulee olemaan huomenna ja sitten ihan niin kuin sitten kisapäivänä. Mutta tässä sillä aikaa, kun ollaan täällä, niin näytetään meidän, kun me ollaan, totta kai mehän tehtiin silloin jo kärryjä, siittelyä ja kaikki näet, mutta näytetään meidän työkalukapasiteetti, minkälainen se on, koska siis sanotaanko, että se on kohtuu leuhka kapistus. Milvauken kanssa ollaan tehty yhteistyötä ja nyt meillä on työkaluvaunu, eli tää on siitä erikoinen tää vaunu, tähän sais, jos meillä olisi ollut tuolla takana tilaa, niin toinen setti tulee tähän päälle ja sitten tulisi tämän korkunen. Se ei meillä mahu, niin me ei pystytä sitä tähän laittaa. Mutta tällä on kantavuutta yli 1000 kiloa, eli me pystytään laittamaan auton moottori tähän päälle ja silti se kestää sen ja tää pystyy siirtelemään. Ja tosiaan tämähän myydään niin tyhjänä vaununa ja sitten sen jälkeen tänne voidaan ostaa erikseen, että mitä työkaluja on. Ja tästä kun lähdetään ensimmäistä menehen, niin meillähän on täällä tosiaan niin räikkäpuoli on täällä ja sitten meillä on myös kovat hylsyt, eli pystytään pulttikoneella naputtaa menehen niitä. Ja tässä on kaikki meidän, niin täällä on kaikki mahdolliset hylsyt, mitä voi olla. Ja sitten jos ajatellaan, että mitkä on niitä hyviä puolia, täältä löytyy tämmöistä räikkää, pystyy säätämään, tää kohaa, että mihin se jää ja sitten pääsee vähän erikoisempiin paikkoihin. Jos on joku semmoinen väli, ettei meinaa päästä, niin tää on ihan kätsy, että mä pystyn listalla pyörittämään tätä, mikä on tästä kohtaa, niin sitten sitä pystyy helposti pyörittämään siitä. Mut joo, nyt meillä on työkalut on sillä, että nämä on kyllä aika viimeisen päälle ja sitten löytyy listat, täällä on listaräikät ja sitten on peruslistat. Sitten me mennään, niin löytyy ruuimeisselit ja niin joo, ja meillähän on tosiaan pitää olla erikoistyökaluja. Täällä on meillä sitten niitä, eli tässäkin on hitsattu esimerkiksi tää vaihdelaatikon kiinnitykseen, me käytetään sitä. Sitten on iskarisäätö, sitten meillä on jarru kun pitää ilmata, niin tää on tehty, kun se on tuumakokoinen, mutta tuumakokoisia listoja meillä ei ole. Sitten mitä muuta meiltä löytyy, no täällähän on vähän tilaa, eli tämähän on niin huomaatte niin aika iso tää vaunu. Siellä ei ole mitään, alhaalla on meillä sitten, täällä on nippusiteet, vähän paperia, kaikkia muuta hitsijuttua mitä täällä on. Ja täällä on näköjään se vinku mitä me ehittiinkin, eli en muista, että se on tuolla. Sitä kun on liikaa tätä tilaa, niin näköjään käy sillä lailla. Sitten täällä on lisää paperia ja meillä on koneet on täällä ja koneethan meillä on kaikki mukana, eli täällä on justi löytyy Milkkarilta eri koneet ja on pikkuräikät ja rälläkät ja systeemit ja se mikä oli mekaanikkojen toive, niin nythän pitää olla niin molemmille puolille oma kone. Niin nyt on molemmille sitten niin oma pulttikone ja tässä on sillä, että meillä on vielä saadaan akut ja kaikki lajattua, niin meillä on tää lataussysteemi tässä ja tästä saa valot päälle, jos illalla pimiellä värkkää, niin saadaan tuosta, vaikkakin meillä on kyllä erittäin hyvät valot tässä kärryssä, että sitä ongelmaa ei tule. Sitten on Milkkarimaa pistorasia ja täällä on meillä sitten täydet akut, niin akkupaikat ja kaikki näet, että saadaan tuosta ottaa sitten mitä käytetään. Joissain kisoissa on hotpitti, niin tää on sitten minkä Juha ottaa selkään, eli täällä on Milkkarireppu, niin täällä on, tänne saadaan kaikki kamppeet mitä me halutaan mukaan sinne line-upiin, eli täällä on perus tämmöisiä käsityökaluja, rengaspainemittari, vähän listaa ja sitten on nippusiettejä, teippiä ja semmoista millä saadaan sitten tehtyä sellainen pikakorjaus jos on tarvetta. Ja nythän meillä on kaikki varaosat ollaan laitettu, niin meillä on backouttia, eli tää saadaan hyvin kiinni tuonne takaan, niin se helpottaa sitä. Ja sitten ollaan tänne tehty tarrat, että mitä meillä aina näissä on. Ja täältä löytyy sitten tavara, mitä niissä lukee. Että on sillai kätsy ja sitten pulttilajitelmat löytyy kaas täältä. Ja täällä on vielä sitten kaas backouttia, niin jos pitää vähän jengoja tehdä, niin löytyy sekin korkkaamaton paketti. Mut nyt on systeemit on kunnossa kaikki täällä ja öljyäkin näyttäisi hyvästi olevan meillä näköjään mukana vähän rymaksia. Niin semmonen on setappi, mutta seuraavana lähdetään tosiaan ja ensimmäinen treeni ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Me ollaan tosiaan viime vuonna ajettu täällä, niin meillä on sellainen pikku etu siinä, että kyllä me tiedetään, että miten sinne pitää syöttää. Ja on mä simuussa tätä ajanut aika paljon. Treenit ajettu, tuntuu hyvältä auto ja ruvettiin löytää setappi kaikki aika lailla.
semmoisen huomasin, että kun mä painan kytkintä, niin se rupeaa niin heti periaatteessa niin ottaa kytkin. Niin tehtiin semmonen päätös, että kun meillä on Tenasiin semmonen sääjettävä tuo painelaakeri, niin pyöräytetään sinne 1 kierros enemmän väliä, että meillä on sitten siellä, että se ei varpia missään vaiheessa luistaa, niin pojat rupes ottaa laatikkoa irti täältä. Vähän ollaan aikaa vasten nyt, että meillä on ne 50 minuuttia aikaa, että mun pitää olla ajamassa seuraavissa treeneissä, mutta eiköhän se siitä lähde luonnistumaan. Mä en oo käynyt itse kattoo, mutta siellähän näyttäisi olevan laatikko lattialla, että kyllä tässä varmaan on ihan jees systeemi. Elikkä tätä pystyttiin säätään, niin tuo nyt sääjettiin sitä tuosta vähän eriksi, niin sinne tulee enemmän väliä. Muuten näyttäisi kyllä niin kytkiä kaikki, että ne on niin hyvässä kunnossa, mutta ihan vaan varmoin vuoksi, että se ei rupea missään vaiheessa sitten vuotamaan. Kun mä rupesin katsoa, että kun tuossa oli pikku tippa, niin mä sanoin, vaikka se vuotaa. Ottakaa mä pois. Auto menee kasaan päin. Vielä on aikaa. 14.50 alkaa meidän treeniä. Pojat laittaa viimeisiä systeemejä sinne kiinni ja kohta ruvetaan ilmaan kytkiin ja sen jälkeen se pitäisikin olla sillä mallilla, että päästään ajamaan. Toivotaan nyt, että kaikki tosiaan kestää ja toimii. Vähän meinas tiukille mennä. 8 minuuttia aikaa ja nyt ruvetaan laskea kalusto alas ja päästään sitten ajahan treeniä. Ongelma meinas tehdä meidän ilmaus, mutta sitten oksattiin, että lykätään vähän paineilmaa tosta korkista tänne. Niin me saatiin se liikkeelle se neste sitten, kun meillä ei ole täällä oikea ilmaustyökalu. Lajittelut alkamassa. Nyt on aika paljon tullut monennäköistä ajua tuossa. Jännittää ihan hulluna. Siis aivan hulluna. Mutta koitetaan saada se silti tuonne radalle sillä, että se tulee onnistumiseen. Nyt tarvii mukeen kamppeita päälle ja lähde valmistautumaan ajamiseen. We go back on the line to Mika Keski-Korpi. Sitting in 6th place at the moment with a 90.5. Will he try something wild in this BMW F22 Eurofighter? It's 58,007 horsepower underneath the bonnet as he hammers through the gears. The Finnish driver flicks that car to angle, stands on the accelerator, pushes it nice and wide to outside zone 3. And this is clean once again from Keski-Korpi. Dangerous driver. This man's super consistent in 2026. It's very clean once again as Keski-Korpi. Can he throw some starter? He does on the angle. Final outside zone collected and across the line. Well, looks like the score's dropping in, Jacob. It's a 95 from Mika Keski-Korpi. Puts him into 2nd place, and every single one of the judges has finally got a smile on their face. Se on semmonen homma, että vamos! Oi jumakauta, mulla tärisee käsi ja kaikki. Eihän siinä! Mä tiesin mitä tehdä, vähän syvemmälle. 95 tällä hetkellä lajitteluitten toinen sija. Katsotaan miten tulee muuttua. Tiini 1, me 2, Viisekki 3. Kyllä se sieltä tulee vielä. Perttuli, mikä fiilis? Nyt on ihan ok niinku tulokset meille 3. Tosi hyvä fiilis. Tuliko naamais? Ei tullut naamais. Lähellä oli. Sain kuitenkin videolle. Voidaan tarkistaa. Matti, kaikki hyvää duunia. Tänään tiimi toimi. Kyllä. Nyt saadaan palautetta. Ja toimii. No onneksi. Mikä Markolla on fiilis? Aivan loistava. Sä kävit vielä kahtoon katsomossakin? Joo, kävin vielä pyörähtää sieltäkin oikein ei pelkään kameran kautta, vaan näki oikein kunnolla. Ja siltikin näytti hyvältä? Siltikin näytti hyvältä, aivan huippu. Matti, tarkistiko varmasti joka kohdan? En oo vielä itse asiassa joka kohta. No ei, mutta sä niin kovasti laitoit merkkejä sinne. Joo, kyllä on. Nyt. On. Varmasti, kun tähän tulee oma nimi alle, niin ei sitä viitti harrastaa viilunkin. Ei siitä niin. jäätiin kiinni. Meillä on tosiaan tommoset listat, mihin jokainen laittaa oman nimensä ja kaikki mitkä tarkastetaan, niin se on sitten vähän se sillä, että jokainen tosiaan käy joka mekaanikolle omat listat. Niin Juha, mikä sulla on fiilis? Hyvä fiilis. Kaikki hyvin. Nyt on hienosti kaikki. auto pelaa kyllä hienosti. Nyt vaan pitää sitten, huomennahan se vasta pääpäivä on, ettei tässä hirveästi pisteitä näistä tuu, että huomenna pitää onnistua, että sehän se on sillä. Itse asiassa tulee pisteitä. Niin. Lajittelu 5 parasta saa pisteitä, vaikka mitä sanoi viime vuonna, että ei saa. Taisi olla 8 itse asiassa, saikohan jopa 8 pistettä? Ei voi olla. Mä myönnän virheen siinä. Kyllä. Mutta ei, joo. Kiva päivä ollut ja pojat tosiaan tarkistaa. Ja tosiaan vielä tuosta, mikä on toi meidän tarkastuslistat, niin käydään kaikki läpi meillä ja sitten laitetaan vaan tsekki, kun se on tarkastettu. Ja tällä koitetaan minimoida se, että ei niinku tulisi mitään. Siinä ei tule ylimääräisiä tarkistuksia, kun me ollaan käyty kaikki läpi. Totta kai tehdään ylimääräistä tarkastelua, mutta sillä saadaan niinku pois tää, että ei jää mikään katsomatta, että kaikki tulee katsottua sitten varmasti tarkastelua.
Se on päivän treenit ajettu ja kaavio alkaa. Saatiin tämän verran. Nyt on tullut tämmönen, että kaikki käy saman verran, niin menee noin, niin ne merkkaa aina, että paljonko on ajanut. Ja tosiaan treenit sujuu ihan kivasti ja meillä on vastassa Dave Egan, niin siellä on kaavio alkanut ja toivotaan meille, että kaikki menee ok, niin ollaan top 16, että kyllä mä sinne haluan, että se on nyt ensimmäinen etappi, mikä koitetaan hoitaa. Mika Keski-Korpi on the line to take on Dave Egan. And the Finnish driver looking incredible yesterday, I must say. Practice, qualifying, twin barrel practice today. Looking really steady in such a good headspace at the moment. And thumbs up from the Finnish driver as he slams the visor close. That signature orange visor on the crash helmet. Dave Egan in that 2JZ powered A90 Supra. Having some problems earlier with the car, some fuel pressure issues. The team scrambling to get that car ready for practice, and now here we go, off the line. It's going to be Dave Egan to chase down Mika Keski-Korpi. Egan goes for the back bumper. Keski-Korpi, big initiation, fires in. Dave Egan, though, keeps up with him as he looks for the back bumper, that carbon Kevlar F22 BMW. Oh, Egan goes wide. Goes into the gravel and makes it out of the gravel. As Mika Keski-Korpi catches big understeer coming into outside zone 7, up and across the line as Dave Egan gets it across the line. Oh, man. Yeah, well, back on the line, ready to go, get the thumbs up from both drivers. You get a green light, Keski-Korpi jumps off the line straight away as Egan now in that carbon Kevlar A90 Supra fires through the gear 2. Jay-Z screaming, but what can the BMW do as he fires in slow? Initiation into outside zone 4, but holds onto it this time. Egan on a nice lead line. There's a little wide there. Keski-Korpi deals with it. Knows he doesn't have to get too wild as he dives up onto the door. Gives Egan the room to manoeuvre and then lets him get across the line. I think just his sleeping arrangements with the new rig are better. He's getting better sleep. He's just, doing great. Well, there we go. Left for Keski-Korpi, right for Egan. It can only go one way. Mika Keski-Korpi will get the win. Dave Egan unfortunately bows out of competition, and the Finnish driver keeps our hope alive. Becky's down there with the Finnish driver. We're going to catch up with him. He's on an absolute fly this year, Becky. He seems to be in a completely better place. An absolute flyer, yes, Dave. Mika, congratulations on getting through your top 32. We talked last time about your mindset changing and how comfortable you now feel in the car. It's really working out for you. Yeah, I think we finally find the setup for the car, and our whole team has now put like 100% effort in everything what we are doing, and I think we can see now it on the track. Absolutely, we can see on the track you're looking so comfortable. We'll see you in the top 16. Well done. Thank you. Tulee muuten lujaa. Ja täällä on myös semmonen, eli top 16 esittely alkaa nyt. Ja mehän ollaan siellä sisällä ja meidän vastustaja tulee olemaan David Losoppi. Mutta keli näyttää aika rajulta. Ei hirmu espanjalainen tää sää vaikuta olevan. Meillä ei ole ikkunoita paikallaan, niin katsotaan, jos se rupeaa oikeasti pyräkkää paljon, niin heitetään ikkunat paikalla. Right, back on the line, Mika Keski-Korpi to lead out David Spossop. Mika Keski-Korpi qualifying third last night in qualifying here at round 2. Looking very, very good this year. Now, iconic orange visor on the crash helmet. Must be a very weird view for an orange visor. Some drivers say it helps them see through the smoke better, especially during glare. Okay. Yeah, I don't know. Yeah, here we go. Spossop looking strong though, change that car up for top 32 barrels. What can he do right now? It's against a very strong Finnish driver to come off the line. Mika Keski-Korpi fires that BMW in. Both guys catch a little bit of understeer. Keski-Korpi catches more understeer. Transitions back for outside zone 4 as Keski-Korpi stands on the accelerator and puts some ground between him and the Polishman. And Spossop now looks down the circuit. And Mika Keski-Korpi driving away from him as Keski-Korpi puts it to the zone and across the line. Go back on the line, Spossop now to lead out Keski-Korpi. Look how far away Keski-Korpi is. Handy lag already going. He's eager to get this battle done and dusted. Wants to get himself in his first top 8 at 2026. Fire in. No understeer this time from either guy. Spossop leaves him nice and wide. Keski-Korpi down on the inside. Needs to keep that proximity, but strange line into outside zone 4 for the Polishman. They both fire through outside zone 5 and 7. Good line so far from David Spossop. He misses that inside zone 8 and Keski-Korpi on the rear bumper. Yeah, Mika just did not let him go. Yep, he knows it. He knows it, yeah. He knows that was a great run.
Both guys, look at this, nervous wait for both of them. I think Keskikobi thinks he's got the job done, but we'll find out right now who's it going to be taking it through to the top 8. Mika Keskikobi gets the win and advances through to the top 8. And we lose David Spossop, unfortunately, out of competition, but look what it means to the Finnish driver. Yeah, rightfully so. He's been on a heater all the way through practice and all the way up until now. So super pumped to see the way that he's been driving. Yeah, he's really found a new groove this year. And as he said earlier, him and the team seem to be getting it working. And maybe it's the hair. Ediittipöydän tyköä terve. Mä en videota kyllä editoi, eli Jonne editoi teille, mutta mä kuitenkin katon niitä ja elävyn jälkeenpäin siihen, että mitä on tapahtunut. Elikkä top 16 vastassa David Spossop, puolalainen kuljettaja, hyvä kuski, sillä on tosi hyviä chaseja ollut. Ja ei mitään, mulla oli sillai koko viikonloppu ollut säilyttämään hyvä fiilis. Niin lähdettiin ajaa sitten, mä ajoin liidin. Liidi olisi voinut olla pikkusen parempi, eli siinä huomaa just sen, että jos katsoo tuota kisaa, niin mähän menin samalla rengaspaineella. Siitä asti ensimmäisiin treeneihin, kun lähdettiin kaaviopäivään, niin mä laitoin yhden paineen. Ja koko loppuun asti, aivan loppuun asti, niin mä ajoin samalla paineella. Mutta siihen rataan tulee pitoa lisää päivän mittaan. Lämpötila nousee, enemmän kumia tarttuu siihen, niin sitä pitua tulee. Ja meillä näkyy, niin kuin siinä ensimmäisessä mutkassa, niin pikkusen meinas purraa liian paljon kiinni siihen. Mutta saatiin ajettua hyvä liidi. Ja sitten tosiaan spotterilta kommentit siihen, ja ei muuta kuin mä tiesin sen, että mun pitää jonkun verran lähempänä, että pari auton mittaa olisi Spossoppi perässä, ja saatiin tehtyä homma koti. Now, the final battle in our top 8, Mika Keskikobi take on Nasser Al-Habali. One that I'm very excited to see because we've never seen these two drivers this far in competition, and two drivers that have never faced off against each other. Yeah, I feel bad that one of them is not going to continue on because I'm kind of rooting for both at this point. I'm like, let's go, guys. Hey, you got to be neutral, right? Do we? Do we? I'm by excited for both. I'm being neutral. They cancel each other out. Simple math. Simple math, yeah. Well, look, both these guys deserve to go through to the final 4, but unfortunately can only be one of them to take on Connor Shanahan in that final 4 for a spot in the final. Who's it going to be, though? Both guys driving super aggressive and consistent. Mika Keskikobi will lead out Nasser Al-Habali as the light goes green. They fire through the gears. The BMW F22 Eurofighter flicks to an angle. Nasser Al-Habali stays with him, gives him a little bit of room to manoeuvre, but Nasser Al-Habali makes that deadly move down on the outside. Oh, tags aside the Mika Keskikobi, but both guys stay in it as Keskikobi now flicks that car across the circuit. Nasser once again, brave dive, wow, up on his door, robbing the door as Mika Keskikobi drags him across the line. Nasser could have bailed out at that point. Whoa. Mika's like, what just happened? Those are the things we're going to take a look at. So that steering wheel is not straight. No. So maybe it did a bit more damage than we thought. I wonder if it caught a little bit of wheel. Ajateltiin tällainen demonstroija, että mitä siinä nyt oikeasti siis tapahtui sen Nasserin kanssa. Eli tosiaan Nasserihan tuli mulla kylkeen, mä olin ihan oikeaan aikaan hiastusalueella. Ja sen jälkeen kun mä jatkoin ajamista, niin mulla jäi ratti tällainen kieroon. Ja mä tiesin sitten, että se on niin sillä, että jos keulassa joku tulee, niin silloin se auto niin menee suoraan, mutta niin sulla voi olla rattivinossa. Eli aina kun sulla aurasta tai harjoitusta, niin auto menee silti suoraan. Mutta nyt se auto rupesi ohojaamaan, eli se lähti niin kiertämään näin, eli se lähti kääntyä oikealle päin. Niin täällä on meillä, tässä autossa on niin aurausvarsi, jolla säädetään nyt sitten sitä aurausta. Ja auraushan on meille sen takia tärkeää, että sutava rengas, kun se niin on, niin pitua saadaan sillä, että meillä auto auraa, eli renkaat on vähän niin kuin näin, niin silloin tulee sutavaa renkaaseen enemmän pitua. Ja ainut asia, mikä meillä oikeastaan meni, niin tässä on meillä alkuperäinen tämä pultti ja tämä kiinnityspiste täällä. No me ollaan tähänkin nyt merkattu tussilla, tätä keikon näköjään vähän siirtynyt tossa. Mutta tämä periaatteessa tämä pultti vain, niin se liikahti tuonne päin ja se käänsi meillä renkaa sitten tällainen. Ja tästä syystä meillä se auto ei mennyt enää suoraan, eli se koko ajan käännetti näin. Ja mä tiesin sen, että jos mä ajan siihen mutkaan, niin se vaikuttaa, kun mä lähden menee sivuluisuun eri lailla. Ja tuolla meillä oli kepsinopeudet, oli niinkö 164 taisi olla jopa parahimmillaan, niin ei oikein kiinnosta lähteä ajamaan sitten ilman, että sitä on tarkastanut. Ja on siinä vielä semmoinenkin juttu, että mä pystyn sanomaan, mä sain siinä varmuuden siihen vetoon, että meillä on etu siitä vedosta, koska se Nasseri ajoi sen verran lujaa meidän siihen kylkeen. Mutta sillä kävi meillä top 16.
So there we go, back on the line, ready to rock and roll. Nacer Habali from El Salvador to lead out Mika Keskikorpi, the Finnish driver. Getting that car absolutely perfect within 4 millimetres. And there we go, steering wheel straight this there we time. go. We're good. A little to the left, we'll be fine. Yeah, it'll be fine. Here we go. Light goes green and they are good to go. Keskikorpi to chase down Nacer Habali as they fire through the gears. Nacer Habali flicks a carbon Kevlar 400Z to angle. Mika Keskikorpi knows he doesn't have to do too much in this battle, just needs to be in the question. As Nacer goes a little wide, drops a wheel onto the curb. Keskikorpi gives him the room to manoeuvre. Keskikorpi now looking for that dive down the inside as Nacer Habali puts it into that final outside zone and across the line. Yeah, so we'll have to see if that's going to be enough from Mika. I mean, obviously. There we go, decision drops in from our judges. Who's going to take it through to the final four? Will it be Keskikorpi? Will it be Nacer Habali? It's going to be Mika Keskikorpi! Gets himself into the final four. What a drive from Nacer Habali, though. That man, definitely someone to keep your eyes on in 2026 because he is really come back to Drift Masters with a vengeance. Yeah, it's so great to see, and I mean, it's only going to be up from here for Nacer Habali. And for Mika Keskikorpi, it is on to the final four against a Connor Shanahan. Mika Keskikorpi, the higher qualifier, opting to lead first. And I wonder if those guys had another quick look over the car before they sent him back out for that top four battle. Connor Shanahan will want to get this one done. Unknown, though, if James Dean's going to make it into the final. So Connor Shanahan now needs to be always one step ahead of James Dean. Keskikorpi, though, off the line, not to be sniffed at this weekend as he comes through the gears and fires in that BMW F22 full throttle. But look at Shanahan straight up onto the side. A little shallow on outside zone 3 for Keskikorpi as he dials on the angle. It's a mistake. Shanahan goes wide, but Mika Keskikorpi now, some mistakes creeping in over the edge of the circuit once again as Keskikorpi puts wheel to track and across the line goes Keskikorpi. Maybe I'm you know, over-exaggerating a small problem. Yep. It's possible. Oh, yeah. I've done it before. But, yeah, it seemed like it was really towed in on that very quick frame. And will we go? No messing around. Off the handbrake and straight off the line and through the gears. Shanahan now to lead out Mika Keskikorpi. They fire in. Mika Keskikorpi needs to keep that proximity on the foot brake as they balance them down to outside zone 4. Shanahan on the throttle nice and early. Mika Keskikorpi buried on the door, though. Gives him a little nudge. Goes for it once again. Transitions through the smoke as Shanahan leads him to that outside zone. Mika Keskikorpi onto the rear quarter. Looks for the door once again and across the line. And to make up for it, he had to make up for it. little smack talk going on. Here we go. Wait for the decision to drop in. Shanahan thinks he might have this one in the bag. A little fist bump up towards the camera. A little concern there on the face of Mika. Yeah, I think he knows he made a mistake. Here we go, side of left for Keskikorpi, right for Shanahan. And it's unanimous. Connor Shanahan gets the win. First person into the final. Mika Keskikorpi will head off to the third and fourth place playoff. Seuraavana meillä oli vastassa tosiaan Connor Shanahan, viime vuoden mestari ja tällä hetkellä piste ykkösenä sarjassa. Ja ei mitään, nelosboksille mentäessä, niin mä tein pienen, eli mä menin vähän reiluun kulumaan, mä menin uudestaan kaasulle ja mä tunsin sielläkin, että mun keula lähtee menee alta ja mulla lähti oikeastaan niin keula siinä liidissä sitten puskeen. Ja vaikka ajoin hyvää chasea sen jälkeen, niin se ei riittänyt meillä jatkoa siinä. Mutta se oli kuitenkin makia juttu, että tiedettiin, että päästään ajaa vielä yksi veto. Eli siinä vaiheessa, kun top 4 kun ajetaan, niin päätetään se, että mennäänkö kultapeliin vai sitten pronssipeliin. Ja meille sitten tuli pronssipeli, mihin päästiin siitä. Ja mä kuulin, että Diini tulee siinä vastaan, niin tiesi, että joutuu kaikkeensa kyllä antaa. Mutta muuten oli mukava ajaa, että Chase onnistui mun mielestä tosi hyvin. Eli meillä on ollut nyt tälle kaudelle, niin se on jotenkin tuolta niin vähän mentaalipuolen juttu tai joku muu, mutta nyt ollaan pystytty lähestyä niin tosi lähelle siinä teissä ja mä oon niin uskaltanut heti alusta asti siihen mennä kylkeen kiinni. In extraordinary situations can have extraordinary results, and maybe that's the case now for Mika Keskikorpi. Yeah, certainly so. So James Dean pulling up to the line, opting to chase first once again. Yeah, so sticks with what's been working. The formula this weekend for James Dean has been working, sticking to the chase first. Mika Keskikorpi gets himself ready. Adjusts the gloves, he'll slam that visor closed and he'll get ready to come off the line to lead in James Dean and this incredible Ford Mustang RTR. Dean pumped up and ready for action and knows that Keskikorpi has a good lead line under his belt as he qualified just shy of him
up there in the top three. Well, here we go through the gears down to initiation. Keski-Korpi flicks that car in, stands on the accelerator, pulls that car right to the edge of the circuit. This is a lot nicer from Keski-Korpi in the lead, back on throttle, just about keeps a wheel in the outside zone. But look at Dean into the smoke, onto the door as Keski-Korpi fires it back again. Big angle thrown on. Dean loses some ground. Keski-Korpi misses his own and across the line. See how it is when we swap them around. Dean now to lead out Mika Keski-Korpi. We know Keski-Korpi's been killer in that chase position so far today. He's been really sticking it to the door. Well, here we go. Big time to prove who you are against one of the greats of drifting as they fire in to initiation. Dean flicks that car to angle. Keski-Korpi finds himself down the inside. They transition back. Keski-Korpi noses that car onto the front wheel of the Mustang as Dean fulfills all of outside zone 4. But look at Keski-Korpi. There's no shaking the fin as he fires down the inside once again. Keski-Korpi onto the front wheel, on the door, across the line. Wow! Wow! What a step up from Keski-Korpi. Like, just completely rising to the occasion there. Wow, that chase was phenomenal. Judges putting notes in. Look, they're looking back, run on run. They're looking back at the first half of the run, Jacob. Wow. I said this. All right. There's things going on. And Mika Keski-Korpi, did he make a mistake? I mean, this could all come down to it. Dean and Keski-Korpi don't know, that's for sure. Decision's in. Left for Keski-Korpi, right for Dean. It's Mika Keski-Korpi takes down James Dean for a third step on the podium. The Finnish driver does it in 2026. He gets his first Drift Masters podium, and what a reaction. Look what it means to him. Do you know what, Jacob? I am so stoked for that young man. I'm a little emotional. He's worked so hard to get to that point. I'm a little emotional right now. It's so cool that we all get to witness, you know, moments like this. This is life-changing for him. It's his first Drift Masters podium. Yeah, this is one of the greatest moments of his career right now, and it's only up from here. Yeah. Oh, congratulations, Mika Keski-Korpi. What you a have way. made it. You have made it. What a way to kick off 2026. Mika Keski-Korpi, ladies and gentlemen. Judges, we'll just quickly fire it to you before we get too ahead of ourselves for the final. That was unbelievable. Keski-Korpi's been brilliant this weekend. Well, there we go, Mika Keski-Korpi, we spoke about him a lot. He's been absolutely phenomenal this weekend. Becky's down there with Mika, who just got his first Drift Masters podium. I think the Cheshire Cat grin tells us everything we need to know. Mika, congratulations, your first ever podium. Third stop here at round 2 at Drift Masters at Jarama Circuit. What's going through your mind right now? I don't know what's going there. I'm so super happy. Everything was just working for me, and yeah, this means so much for me because I have been driving quite many years Drift Masters, and we have been improving every year, and now we are finally there in top 4. So, this feels so amazing. You have such a huge amount of fans online that have been following your journey. It's going to be so good for you to go back and read all the comments and see how you've done them so proud back in Finland. Yeah, thank you for everyone who was supporting me. Eli kiitoksia kaikille. Aivan mahtava. Siis tää tunne jotain, se on mulle kylmät väreet koko ajan. Ihan mahtava. Exactly that. All I can say is kiitos and congratulations. Thank you. Look what it means to him. An emotional Mika Keski-Korpi down there in the paddock. He still can't believe it. He's ready to head to the podium. And so are you, Jacob. You're going to head off to the podium. Noi, siinä oli vejot sitten Deanin kanssa. Ja tähän voi sanoa sillä, että okei, mun liidi ei paras mahdollinen. Mä tulin nelosboksista pikkusen liian ajoissa pois ja toiseksi viimeinen sisäboksi ei mennyt aivan täysin sinne. Mutta sitten taas, kun mä ajoin toisinpäin, mä ajoin Deanin kanssa, niin mulla oli parempi chase siinä. Ja täällä ne nimenomaan sanoi siitä, että proximity, eli pitää olla mahdollisimman lähellä. Ja se oli se juttu tämän viikonlopun kisoissa tuomareiden niin siellä mitä puhuttiin niin kuljettajakokouksessa. Ja yleisesti se menee sillä, että jos on täysin tasainen chase ja sitten jos liidi on jommallakummalla parempi, niin se voittaa sillä liidillä tai sitten toisinpäin. Mutta niin ne tuomarit katsoi sen, 2 tuomaria katsoi, että se Deanin virhe siinä, että se ei ollut niin lähellä, mitä mä olin sen loppupätkän tuossa sitten chaseissa, niin ne antoi meille voitoa siitä ja me saatiin meidän ensimmäinen podiumi eli 3. sija. Ja se on kyllä ollut tosi vakia fiilis ja justiin se, että tämä kaavio meni läpi kokonaan ajamalla, eli siellä ei tullut mitään, että siellä oli tekniikkamurheita vastustajilla tai mitään muuta. Täysin ajamalla mentiin koko kisan läpi ja saatiin vihdoin ja viimein mennä sitten sinne podiumiin. Let's get to the point that everybody is here for. In third place,
making his debut on the podium, the smiliest driver that we've got, and now 5th in points in the championship series. From Finland, Mika Keska-Korpi! Big round of applause. Lataa se tiski viime hetken tunnelmat. Kaikki hienosti. Koko viikonlopun koko lailla on mennyt hienosti ja kyllä se vaan riittävän kauan jaksetaan tehdä tätä määrätietoisesti, kehittää autoa ja kuljettajaa ja kyllä ne asiat aina menee sitten oikeaan suuntaan. Ja se palkinto sitten tällä näin, että saadaan olla kahtamaan palkintojen jakua ihan niinkö, ei niinkö turistina ei olla aivan tässä, että nyt ollaan niinkö asiaa äärellä niin sanotusti. Mahtava päivä. Ennen näkemätön tilanne. Se oli, sanattomaksi. se oli ainakin lyhyesti. Joo, näin lyhyesti. Terveisiä kotiin ja niin edespäin. Terkkuja äiskä. Ennen kuin Malja vaihtoi, no se vaihtoi jo käden sijaan, mutta tärätäkkä. Se on semmonen homma, että se on ensimmäinen Drift Masters podiumi meille. Ja tää fiilis. Mä oon ajatellut aina, että se tuntuu siltä, että se on ihan älyttömän mahtava. Mutta en mä uskonut, että se näin hyvältä tuntuu ja maistuu. Se painaa jonkun verran. Aivan uskomaton. Kiitos yhteistyökumppani, kiitos tiimi, kaikki muu. Aivan mahtavaa olla täällä. Ja me päästiin tänne ajamalla, joten ollaan todellakin tyytyväisiä. Yes!